pitkä nopea kirraa. 7. Oikein pitkä nopea kirraa. 7. Vasen pitkä eri. 4. Vasen eri tiukka. 200. Nyppy täys. 150. Haen vaseri helppo 100 ja vasen hidas risteys takavino. 100, oikein eri miinus. Toista -4 ja vasen hidas kirraa. 5, oikein pitkä nopea kirraa. 5 ja vasen hidas. 7, oikein pitkä eri miinus kirraa, leikkaa lopussa. 8 ja vasen laita oikealle 4, oikein nopea ahdas. 8, vaseri ehkä pyöreä ahdas. 7, vasen eri helppo. 7, oikealle leikkaa, nyppy vasen täys, 100. Nyppy 2, vaseri miinus suppu. Oikein pitkä eri tiukka kirraa, leikkaa lopussa. 5 ja vasen eri kirraa.